Hirvi. Juoma testissä. Täällä on ka. Sparklin Strawberry. No, avataanpas siitä. Testataanpas, onko mansikin makua. No kyllä siinä vähän mansikki tuoksahtelee. Sitten vanhi maistamaan. Oi, tekipäs se höpyä. Tässä on vähän semmoinen karkkimainen maku. Hyvin makeako. Ja kyllä tuota sitä mansikkiakin tulee makuna. Ehkä aavistuksen esanssinen, mutta no, kyllä tuota nyt juo ennemmin kuin selkeässä ottaa. Ihan silleen semi-ok, niin annethan tuolle arvosnaksi 3,5/5. Kyllä tuon mielellään loppuun juo. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.